Stream lähtee ihan just eteenpäin. Ja nyt huomaat, että se lähtee sinne. Noin, nyt ollaan striimissä. Ja hei vaan kaikille siellä myös YouTubessa, jos olet siellä, niin voit chattiin kirjoittaa kysymyksiä. Ja kuka on mun kanssa täällä Zoomissa, niin voi sitten osallistua keskusteluun. Mä ajattelen, että mä näytän teille ensin yhden ihan pienen videon. Ei oteta tuota, vaan katsotaan, mistä mä löydän. Se on tuolla se video. Tää on viime viikolta. Viime viikolla mä olin Lapissa autolla ja näkyykö tässä tällainen yksi eläin? Mikä eläin? Onko se poro? Se on poro. Joo, se on poro. Kuka tietää, mikä on porovauva? Joo, minä. Porovauva, se ei ole vauva, vaan eikä se ole varsa, eikä se ole vasikka. Hevosen vauva on varsa. Ja lehmän vauva on vasikka, mutta mikä porolla on? Kuka tietää? Eikö pentu poro? Ei ole pentukaan. Koiralla on pentu. Joo. Aika söpö. Se on vasa. Vasa. Porolla on vasa. Vasa. Joo. Poron vauvan nimi on vasa. Ja tällaisia poroja me nähtiin viime viikolla aika paljon tiellä, ja siellä sai aika varovasti ajaa, koska siellä oli paljon poroja ihan keskellä tietä. Ne tulivat kävelemään sinne. Onko sulla sattunut sellaisia, että joku eläin tulee? Kun ajat autoa, niin joku eläin tulee tielle. Tossa oli toi poro. Oletko? Joo. Suomessa en ole. Mulla ei ole kokemus, mutta Eritreassa joskus tulee tiikeri. Tiikeri? Hui! Joo. Joo, sitten on parempi, että sä olet autossa, jos tiikeri tulee vastaan. Kyllä. Joo, joo, joo. Suomessa ei ole tiikereitä, mutta voi tulla poro vastaan. Mutta missä osassa Suomea? Voiko Helsingissä tulla poro? Mä luulen, ei. Pohjoisessa Suomessa. Joo, joo, Pohjois-Suomessa, Lapissa. Lapissa on poroja, ja tässä nämä kaikki kuvat on nyt viime viikolla otin kännykkäkameralla, kun olin Lapissa Raisa-opettajan mökillä siellä. Inari-kaupunki, jos katsot kartasta, niin Inarin lähellä oli nämä porot. Mä näin eläimiä, kun ajan auto okei, maalla. Mitä eläimiä sä olet nähnyt, kun sä olet ajanut? Sama kuin kasalli, se on kauri. Kauris, joo. Mä näytän, mikä se on. Mennään tänne taaksepäin. Onko tämän näköinen? Tuleeko tämä eläin? Just, joo. Kyllä. Just, joo. Kyllä. Joo, joo. Se on paljon metsässä. On. On Lohjalla. Lohjan lähellä. Mitä sen nimi? Joo. Myös kun mä menen usein Tampereen lähelle, mun isä ja äiti asuu Tampereen lähellä, ja mä ajan autolla Lahdesta Tampereelle, niin siellä on paljon. Se on peura. Ja sen peura, tyyppi. Peura, mutta onko se sama kuin näkynän kasalli? On se vähän, joo. Sama näkynän, se kokonaan
Sama, joo. Ihan sama. Joo. Suomeksi me puhutaan, että se on peura, mutta voi sanoa, että se on saman näköinen kuin gaselli tai joku puhuu kauris. Sä taisit sanoa kauris. Joo. Me puhutaan, että se on peura ja tämä tyyppi, mikä on mun mökin lähellä, niin sen tyyppi on valkohäntä peura. Kun se juoksee nopeasti, niin sillä on valkoinen häntä. Valkoinen häntä nousee ylös. Niitä on tosi paljon ja täytyy ajaa tosi varovasti tiellä. Joo. Mitkäs nämä on täällä päässä, peuran päässä? Hirvi. Hirviä. Joo, siis hirvi on se toinen, mutta mä tarkoitan tämä myös peuralla on. Sarvet. Sarvet, joo. Niin peuralla on sarvet. Ja hirvellä myös on sarvet. Peuralla, no, on sarvet. Mä kirjoitan tähän vielä päässä. Ja aika monet haluaa poron sarvet tai sitten peuran sarvet ehkä seinälle. Tai ne ovat joskus tosi kauniit. Mutta kaikilla peuroilla tai hirvillä ei ole niitä. Taitaa olla mies, hirvas miespuoleisella on. Mutta mitä voi, nyt mä kysyn vaikka Ekrem sinulta. Ekrem, mitä voi sattua tiellä, kun Joo. sä ajat autolla ja peura tulee vastaan? Joo, itse asiassa viime vuonna olen nähnyt joku peru Espoosta Kivenlahden ja Kehä Kolmen välillä siellä keskellä yöllä. Kun olen nähnyt sitä, ensin mä ajattelin, että se on joku koira vai muu eläimiä, mutta mä ajoin ihan hidaasti. Hyvä. Ja minun ja sen välillä kaukana ihan lähellä. Ja sitten auton lampun avulla olen varmasti, että se on peura. Ja se peura näki minut. Ja sitten se juoksi nopeasti metsään. Ja sitten mä ajoin jatkui siellä. Joo. Onneksi mitään ei sattunut. Onneksi sä et törmännyt peuraan. Onneksi Suomessa ei vielä törmännyt mitään, mutta Turkissa paljon. Okei, okay, joo. Onko siellä samantyyppisiä peuroja? Joo, samantyyppistä on, mutta ei joku sattunut perua. Mitä? Yksi kissa ja muutama linnut. Okei, okay, joo. Joo. Kyllä, kun mä tulin Lapista viime viikolla takaisin, niin yksi iso lintu lensi mun auton ikkunaan. Se oli lintu, ei sattunut mitään, mutta jos sama peura tulee, niin sitten voi olla, että ikkuna menee rikki. Jos on iso eläin, niin on vaarallista. Joo. No niin, hyvä, kiitos Ekrem. Mä kysyn vielä vaikka
Mä kysyn vaikka Hamdi, onko Hamdi sulla siellä mikrofoni? Voit avata mikrofonin. Joo. Joo, Hamdi. Tässä on toinen eläin. Tämä on hirvi. Se on vähän isompi. Oletko sä nähnyt tiellä? Ei ole. Ei ole koskaan. Joo. Joo. Jos, missä kaupungissa asut? Helsingissä. Joo, joo. Voi olla, että Helsingin lähellä ei ole niin paljon, ei mutta ole. Tulet vähän pohjoiseen. Joo. Mutta jos ajat yöllä, mä ajoin Turusta Lahteen. Turku, Helsinki, Lahti. Mä ajoin yöllä, niin hirvi käveli tien yli. Ei ollut ihan keskustassa, mutta siellä lähellä, että jos lähdet vähän kaupungista. Mitä Hamdi voi käydä, jos hirvi ja auto ovat samaan aikaan tiellä? Joo, ei nähnyt. En tiedä jo. Mä en ole nähnyt koskaan. Onneksi se on ihan hyvä, että ei ole auton kanssa ainakaan. Joo, kyllä. Joo. Entäs onks joku teistä nähnyt lähiaikoina hirven tiellä? Ei vielä. Joo, Hamdi ei ole nähnyt, mutta onko joku toinen nähnyt? Hirvi. Joo, olen nähnyt. Missä sä olet nähnyt? Lohjalla, kun kävelin Lohjalla. Mä asun Helsingissä, mutta muutimme kesällä Lohjalla, okay, eli maalla mökille. Mutta on, kun kävelin, että iltapäivällä. Joo, pelästyitkö? On, koska hirvi on isompi kuin hevonen. Niin on, niin. Joo. Oliko se uroshirvi, oliko sillä isot sarvet? On iso sarvet. Joo, se oli varmaan uroshirvi. Isompi kuin hevonen. Eli se oli, voi sanoa, että se on täysikasvuinen aikuinen, adult. Joo. Se on niin kuin täysikasvuinen. Se on komea, iso eläin. Mutta vähän vaarallinen. Milloin hirvi on vähän vaarallinen? Tiedätkö, kun, mikä aika? Kun joku muu tuu ihan lähellä. Tai hirven poika. Kyllä. Niin, huomasin, että kun moottorin tiellä, että jos joku hirven poika, että eli ei pysty kävelemään. Ei pysty kävelemään. Eli täytyy se poika mukaan. Joo. Ei ole hyvä kävellä tiellä, jos on hirvi ja vasa, koska sitten hirvi vasa, voi olla aggressiivinen. Kyllä. Joo, joo. Niin on. Hirvi voi olla vihainen. Kyllä. Ja sitten kun on hirven metsästysaika, niin sitten ne juoksevat aika villisti, niin voi olla, että tulevat auton tielle. Kyllä, siellä YouTubessa Sala sanoo, että voi tulla vaarallinen onnettomuus. Kyllä, jos hirvi ja auto törmäävät, niin voi olla vaarallinen tilanne, voi olla onnettomuus. Kyllä. Hyvä. No mennään eteenpäin ja katsotaan, mitä mulla on täällä seuraavaksi. Tuossa oli se poro. Täällä on vielä vähän muita metsän eläimiä. Mitä eläimiä sä olet nähnyt? Nyt mä kysyn vaikka Pavel. Pavel, sä olet Pietarissa. Onko Pietarissa näitä eläimiä? Joo, kyllä. Luulen, että ei.
ei karhuja Pietarissa. Joo. Ja ehkä jäniksiä on ovat Pietarissa. Ja minä näin pari kertaa jäniksiä tiellä. Joo. Ja en luulen, että kyllä ei ole susia Pietarissa. Joo. Koska Pietari on suuri kaupunki. Mm. Ja joo, ei varmasti ainakaan keskellä keskustassa, kaupungin keskustassa. Joo, kyllä. Mutta tiedätkö, onko Venäjällä maaseudulla, Pietarin lähellä maaseudulla, onko siellä karhuja? Mä luulen, että ei nyt, koska, koska Pietarin seudulla on ihan myöskin ei luonnollinen seudulla. Joo. Mutta kun meidän Karjalaan ja lähellä, luulen, että siellä voi näkyä karhuja. Joo, mä uskon myös, koska tiedän, että Itä-Suomessa on karhuja, ja juuri googlasin viime viikolla, missä niitä karhuja on, Lapissa on, ja erityisesti Itä-Suomessa, mutta joskus myös Etelä-Suomessa, esimerkiksi tässä Lahden lähellä joskus metsässä aina tulee havaintoja, joku näkee karhun. Mutta ei niin paljon kuin ehkä Pohjois-Suomessa, Itä-Suomessa. Itä-Suomi on Pietarin lähellä, niin varmasti siellä joo, voi olla. Joo, mutta mä luulen, että Suomessa seudulla on on hyvin luonnollinen, mutta Venäjällä Pietarin lähellä on kuin suuri kaupunki. Kyllä, ja, joo. Voi sanoa, ja Pietarissa ei koskaan näky jäniksiä tai joku, mutta Helsingissä minä näen paljon jäniksiä, esimerkiksi Pasilassa, ei keskustassa, mutta joskus voi näkyä. Joo, ja Helsingissä ja monissa kaupungeissa on myös, puhutaan city-jäniksiä, eli ne on sellaisia, niin kuin ei 100% villejä, vaan ne tulevat ihan lähelle, niin joskus ne ovat vähän probleema jo kaupungissa, jos niitä on tosi paljon. Okei, hyvä, kiitos Pavel, ja mä kysyn vaikka... Kiitos. Katsotaas, Morani, voitko sä puhua? Onko sulla mikrofoni sillä tavalla, haluatko? Joo, moi. Kiitos. Moikka. Kuule, tässä on mun mielestä aika kaunis eläin. Tämä. Onko sä nähnyt? Mikä eläin? Yksi kerta mä näin sen eläin. Joo, tiedätkö mikä nimi se on? Unohdin. Se on kettu. Oh, kettu. Joo. Se on kettu. Sä olet kerran nähnyt. Niitä on aika paljon. Joo. Oliko metsässä vai oliko kaupungin lähellä? Ja, olin Helsingissä. Okei. Okay. Pyöräillä minun mieheni kanssa. Ja sitten me näimme. Joo. Ketun. Joo, sitten te näitte ketun. Joo. Pelkäätkö kettuja? Ei. Se oli ihanaa. Joo. Joskus ne on tosi kauniita, niillä on sellainen pörrönen turkki, mutta joskus jos ne eivät ole ihan terveitä ja hyvässä kunnossa, niin sitten se voi olla vähän kuin huono kuntoinen koira, mutta tämä kettu on tosi kaunis. Joo. Hyvä. Oletko sä nähnyt muita eläimiä
Kettu. Joo. Karhu. Hyvä. Näin, jänis. Joo. Joo. Joo, jänikset usein juoksevat nopeasti pois. Joo. Ja ne tulevat syömään kukkia, jos sinulla on hyvä piha, jossa voi, voi syödä kukkia. Okei, hyvä. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Morani. Ja sitten katsotaan vaikka, keneltäs mä kysyisin seuraavaksi. Olisiko Luksi? Luksi, jos sulla on mikrofoni auki. Tässä on Joo. vähän lisää eläimiä. Tunnetko, mitä nämä on? Joo, minä tiedän, että tämä villisika. Villisika, joo. Oletko joo. nähnyt joskus? Joo, eläin tarhasta. Okei, okay, joo. Joo, vain eläin tarhasta. Jos on vapaana, jos on metsässä villisika, pelkäätkö? Joo, joo, se voi olla aggressiivinen. Joo, joo. Se normaalisti niitä on monta, on tiimiryhmä ja joo. kun on eläin, niin on lauma. Se on sama ryhmä, tiimi, lauma. Mm. Ja ne juoksevat ja voi olla tosi aggressiivisia. Joo. Joo, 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 minä pelkää. Joo, minä myös. Joo. Mä olen nähnyt yksi kerta, kun mä ajoin autolla, villisika juoksi tien yli ja meni, siinä oli sellainen metalliaita, se juoksi suoraan läpi sen metalliaidan. Ja sitten toisen kerran mä näin monta villisikaa, mä ratsastin hevosella. Ja joo. hevonen pelkäsi tosi paljon ja iso lauma villisikoja, ne juoksi metsässä. Joo. Mm. Minä pelkäsin ja hevonen pelkäsi. Joo. Mm. En koskaan metsässä. Joo. Joo. Tai elämässä. Joo, mutta voi olla Suomessa myös vapaana. Ei paljon, mutta voi olla joskus. Joo. Joo. Mm. Kyllä. Tässä on vielä muita eläimiä. Tämä yksi on ainakin sellainen, mitä on joo, myös kaupungin. Joo, vasemmalla, varsinkin kun kevät tuli. Joo. Nämä näkyvät usein kaikkialla Helsingissä, mutta en tiedä sen nimi suomeksi. Joo, se on sorsa. Okei, okay, joo. Joo, ja niitä on monta eri tyyppiä, voi olla erilaisia sorsia, mutta sorsa on sellainen general name, yleisnimi. Joo, onko se ankka? No se on niinku villi ankka. Okei, okay, joo. Ankka on, jos puhutaan suomeksi ankka, niin se on sellainen iso ja se on kotieläin, mutta tämä on ei kotieläin. Mutta ne kuuluvat samaan perheeseen. Joo, joo. Joo, okei. Okay. Ne on näitä vesilintuja. Vesilintu. Ja monet metsästävät myös. Metsästävät. Ja syötkö? Joo. Syötkö sorsaa? Ei. Joo. En tiedä mistä. Voiko ihminen saako ihminen ottaa sen kiinni? Joo, ei saa aina. Suomessa täytyy olla metsästyslupa. Joo. Eli se täytyy poliisista hakea. Metsästyslupa täytyy olla myös aselupa. Ja sitten on tietty periodi, milloin saa metsästä, mutta ei joo. Helsingin keskustassa. Joo. Joo. Joo, mutta se on ihan hyvää, mutta täytyy olla joku, joka metsästää
niitä lintuja ja sitten on se, puhutaan, että se on riista. Jos joku metsästää, niin se on villilintu ja villilintu, sen liha, niin ne ovat sitten riista. Riista, joo. Tässä on hienot linnut. Kiitos Luksi. Tietääks kukaan, täällä on kaksi lintua. Tällainen, tää on mieslintu, uros tai koiraslintu. Tää on mieslintu ja sillä on kaunis iso pyrstö. Kuka tietää, mikä tämä on? Tampereella on kirjasto, joka on sama nimi kuin tämä. Tietääks joku YouTubessa? Mikä lintu tämä on? Jos asut Tampereella ja tiedät, mikä on kirjaston nimi, niin se on tämä lintu. Ei kukaan tiedä. Se on metso. Ja tämä toinen on vähän samanlainen teeri. Ne ovat sellaisia, mitä metsästäjät metsästävät usein. Mutta myös minä en ole vapaana, en ole nähnyt niitä, että ne asuvat keskellä metsää. No, nyt tehdään yksi pieni dialogi. Haluaisiko Johannes, haluatko puhua mun kanssa? Mä haluan. Joo, mä olen nyt kaupassa myyjä ja sä haluat lähteä retkelle. Ehkä sä haluat mennä Lappiin vaeltamaan tai sitten sä haluat mennä kansallispuistoon kävelemään. Ja nyt sä haluat ostaa kengät. Tällaiset hyvät, vahvat vaelluskengät. Nämä mä kirjoitan tähän, se on, no, mennään taaksepäin, niin vaelluskengät. Ja sun pitäisi kysyä minulta vähän informaatiota näistä kengistä. Sä haluat ostaa. Sun pitäisi kysyä, mikä merkki, koko, väri, malli, materiaali, ehkä hinta. Ja onko mun kaupassa näitä kenkiä? Ei tarvitse kaikkea kysyä, mutta nyt sä olet mun kaupassa. Päivää. Mitä saisi olla? Päivä. Joo, mä haluaisin, että valliskengät ostamaan. Onko teillä tämmöisiä kenkiä? No kyllä, meillä on iso valikoima. Meillä on paljon vaelluskenkiä. Minkälaiset vaelluskengät sä haluaisit? Nahkakenkiä. Koko oli 42. Okei. Ja materiaalin nahka. Kyllä. Joo. No tässähän meillä on monta erilaista. Minkä värisistä vaelluskengistä sä tykkäät? Siis mä haluaisin ihan harmaa kenkiä. Joo. Harmaita ja ruskeita meillä on monta paria tässä. Voit ihan katsoa ja kokeilla. Joo, se on se hyvä, että tuo 42 koko. Joo. Paljon se hei on? No, tämä malli, onko tämä malli hyvä? Kyllä se hyvä. Joo. Koska nämä on aika hyvälaatuiset, niin nämä ei ole halvat. Nämä on 250 euroa pari. Mitä sä ajattelet, onko hinta sopiva? Voi, se on tosi kallis. Onko teillä hankkia? Joo, no kyllä meillä on myös halvempia malleja, mutta sitten valitettavasti ei ole harmaana. Et nämä ruskeat parit tässä on nyt tarjouksessa ja sä saisit aika hyvät 42 numeron vaelluskengät 100 eurolla, mutta nämä ei ole harmaat. Ei, en mä haluan narppia, mä haluan vain harmaat. Sä haluat vain harmaat. Joo, okei. Okay. No haluatko sä, että me tilaamme tätä halvempaa
mallia? Jos teillä on harma, voi olla tiila sitä. Joo, no mäpäs katson tältä. Joo, kyllä niitä saa tilata. Noin okay, ehkä viikon päästä voisi olla täällä meidän kaupassa. Okei, okay, mä odotan niitä, kun okay, ne tulivat sitten. No niin. Koska mun matka on vielä 3 viikkoa. No niin, hyvä. Sitten ehtii. Mä otan sun puhelinnumeron tähän, niin me laitetaan sulle tekstiviesti sitten, kun kengät ovat täällä kaupassa. Okei, ota vaan mun mieli. Joo, selvä, hyvä. Kiitos hyvä. Johannes. Kiitos. Ja Johannes sai, tai et saanut vielä, mutta ehkä saat myöhemmin. No sit otetaan vielä, otetaan täältä pari tilannetta. Ja otetaan vaikka seuraavaksi, kukas ei ole hetkeen puhunut? Naval, haluatko sä olla seuraava? Joo. No niin, joo. Nyt otetaan sulle vaikka tämä numero 2. Sä haluaisit maistaa jonkun eläimen lihaa. Ja sä kysyt, mikä maku on. Mitä sä sanot? Mä olen ystävä. En ymmärrä. Sä haluaisit maistaa joku eläimen, esimerkiksi jänis. Ja mulla on tässä ehkä grillijänis. Mitä puhut? Sä haluat maistaa. Mekko? En ymmärrä, anteeksi Jopi. Okei, no ei haittaa. Haluaako joku muu kokeilla puhua? Joo. Haluaako Morani? Laita mikrofoni. Joo. Mitä puhut? Mä haluaisin maistaa jotakin makea. Ahaa, mutta mikä eläin? Nyt mä haluan, että se on joku eläin. En tiedä, mikä eläin on makea. makua. Tarkoitatko makua? En tiedä makua, anteeksi. Joo, mutta nyt mä haluaisin vaan tietää, että mikä eläin on se, mitä sä haluaisit. Joo, olin viime viikon hampurilainen ravintola, ja siellä oli karhu hampurilainen. Joo! Vau! No. Nyt sä voisit sit sanoa, että mä haluaisin maistaa karhua. Joo. Miltä se maistuu? Mitä sä luulet, miltä karhu maistuu? Huonosti. Voi olla. Joo, en tiedä. En ole maistanut. Ei. Joo, mutta kysymys. Maria, voisinko kysyä? Joo, ole hyvä. Syötäänkö Suomessa karhun liha? Miksi se on ravintola? En ole koskaan kuullut, että olisi ravintolassa, mutta täytyy katsoa tämän tunnin jälkeen, onko jossakin karhun lihaa. En ole kuullut. Tietääkö joku? Outo. Mulla on ensimmäinen. Joo. Ei ole ihan normaali. Mitä Johannes sinä haluaisit maistaa? Haluan maistaa vuohenlihaa. Vuohenlihaa, joo. Pelkki. Joo, vuohenlihaa. Se onnistuu kyllä. Vuohenlihaa on tarjolla, mutta karhua en tiedä saako. En ole koskaan kuullut. Maistin karhulihaa Tukholmassa. Vanhalta tornilta.
Joo. Ja en muistanut, että se oli tosi huono. Ei ole mitään erikoista. Joo. Mutta maistoin vain tosi vähän. Ja se oli niin kuin kinku siellä. Okay, ja joo. Sitten se maistui kinkulta. Joo, normaalilta okay. kinkulta. Ja jos minun ystävä ei kertonut minulle, että se on karhu, en tiennyt, se oli karhu. Joo, joo. Eli jos mun ystävä ei olisi kertonut, että se oli karhua, en olisi tiennyt. Eli nyt tiedetään, että kiitos Luxille, että Tukholmasta ainakin saa. Nyt emme tiedä, saako Suomesta jostakin paikasta, mutta Tukholmaan voi mennä maistamaan. Joo. Mielenkiintoista. Joo, koska minun ystävä järjestää semmoinen ruokamatka siellä. Ja sitten kun kävin hänen luona, ja hän myös antoi minulle ruokamatka. Joo. Joo. Okei, nyt voitte sitten Luxin kautta kysyä, jos haluat mennä Tukholmaan ruokamatkalle, niin voit ehkä chatissa kysyä, että pääseekö sinne tai miten sinne pääsee. Nyt taisi tällä viikolla ainakin Norjan raja aueta ja sitten Tukholmaankin ehkä voi jo mennä, jos menee varovasti. Yeah. Okei, hyvä, kiitoksia. No sit katsotaan, vaikka Hamdin vuoro voisi olla. Hamdi, metsästätkö sä? Yeah. Joo. Oletko ollut metsässä? Oletko ollut metsässä viime aikoina? Eilen. Eilen olit, joo. Onko sulla ollut metsässä joku vaarallinen tilanne? Ei ole. Ei ollut. Hyvä, että ei ole. Joo. Mitä sä ajattelet, jos metsässä esimerkiksi vaikka susi tulee vastaan? Joo. Tai jotakin tulee. Mitä sä puhut? Mitä sä puhut? Niin. Joku eläin tulee vasta. Mitä sä sanot? Help. Voi olla, jos joku oikein vaarallinen eläin tulee vastaan, voi olla hyvä, että ei puhu mitään, mutta jos esimerkiksi sä soitat vaikka ystävälle tai miehelle puhelimella, niin voisitko sä sanoa, että apua, mitä sä näet? Mitä näet metsässä? Apua. Täällä on joku eläin. Apua. Mitä minä teen? Mitä minä teen? Tai että voitko auttaa? Mitä minä teen? Voi olla, että täytyy varoa. No, mennään eteenpäin. Otetaan täältä vielä pari tehtävää. Nyt kysyn vaikka Jasir. Sinulta. Onko Jasir siellä? On. Joo. Okay. No me puhuttiin äsken siitä, että jos syö jotakin eläintä, niin toi B, mitä eläintä sä et halua syödä? Onko joku eläin, mitä et halua syödä? Joo, kyllä. Mitä eläintä et halua syödä? Esimerkiksi siko. Joo. Mä en syönyt en koskaan. Mm,
Joo. Mutta muita eläimiä kyllä syö. Eli onko ihan kaikki muut eläimet? Vain, ei, vain sika? Ei ihan. Ei ihan. Joo. Mikä voisi olla sellainen, mitä sä et halua syödä? Mä en voi sanoa, että millainen eläimiä en halua syödä. Että kaikki minä syön, mutta eli sikaa tai koira tai kissa tai semmoisia. Okei. Eli näin. Sä et halua syödä koiraa tai kissaa. Joo, semmoisia. Joo. Joo, ja se on varmasti se on uskontoasia, eikö niin, että ei et syö sikaa. Joo. Joo, kyllä. Se on uskollinen. Joo, se on monella sama juttu ja kyllä mä ajattelen Suomessa me harvoin kyllä. Tietysti jos joku matkustaa ja matkustaa sellaisessa maassa, että voi syödä koiraa tai kissaa, mutta Suomessa me emme syö niitä. Mä tykkään kalaa. Joo, hirveän kala on. Paljon. Se on terveellistä. Kala usein on. Minä menen kalastamaan. Joo. Järven vieressä se on ollut tämä. Joo. Mä kalastan paljon. Ja se on aika halpaa ruokaa myös ja tosi hyvää, terveellistä ruokaa. Joo. Hyvä, kiitos. Kiitos Jasir. Ja sitten mä kysyn vaikka Ekremiltä. Ekrem, jos sä olisit eläin, jos sinä olet eläin, niin mikä eläin? Mikä on sinun tyyppi eläin? Osaatko sanoa? Joo, osaa. Hevonen. Okei, miksi? Hevonen. Minusta kaunein eläin. Joo. Ja kauan aika sitten se käytetään ihminen. Ja se osa juokse nopeasti. Nopeasti kuin tuuli. Joo. Ja nykyään muassa erilaisia paikassa te voitte näe sitä. Esimerkiksi joskus hevonen on kuuluisa tyyppi muassa maassa, esimerkiksi Englannissa, esimerkiksi kyllä. Arabiassa. Joo. Ja esimerkiksi olen nähnyt Turkissa joku hevonen taksaan tyyppi. Ja ihan iso ja korkea hevonen ja hevonen ihan karnis oli näköinen. Joo. Ja mun asiassa olu huoneen sen pienellä naiste. Oo, kuka piirtää nämä hevoset? Kuva on modellikuva, kopio. Joo. Fotokopio ja sitten tämä on tyttärenin piirtäsi. Joo. Ja sitten tämä on minun oma. Se on sinun oma piirros. Joo, oma piirros. Ja tyttäreni. Oi, kun kauniita. Sano sinun tyttärelle, että hän on tosi taitava. Joo. Vaikka on mallipiirros, niin siinä treenaa ja
myös Joo. sinä olet taitava piirtäjä, jos on sinun oma ihania kuvia. Okei, eli sä olisit hevonen, se on kaunis eläin, kyllä, Joo, ja sillä kai. On paljon ominaisuuksia, paljon se palvelee ihmistä monessa asiassa. Joo, totta kai. Mutta meillä on Söpökissä, mistä se on, tarkistan sitä, joskus se on parvekella, mutta ei ole tällä hetkellä. No niin, joo. Mutta hei, hyvä, kiitos Ekrem. Tuolla Salah kysyy, että voiko maistaa kamelin lihaa. Kuka tietää? Minä en tiedä. Suomessa en usko, että voi, tai ehkä voi tilata jostakin, mutta onko joku teistä maistanut? Oh, siellä on kissa. Onko joku teistä maistanut kamelin lihaa? Mä en maistanut, mutta mun kotima on muslimin uskonto maistaa sitä. Okei. Okay. Siis voi maistaa. Joo, muslimin usko. Mä olen kristillinen, mutta en maistanut sitä. Joo.